Millä sä hurmaat tuomariston? Saattaa kuulostaa vähän oudolta, mutta... Pesäpallo mailalla. Nyt turpo kiinni. Hei, voitaisko me jutella hetki? No kyllä mullakin on 5 tonnia. velkoja. Voit sä antaa mulle 5 tonnia? Kuka sä oot? Ismo Laitala. Mistäs tulet? En tiedä. No niin, ei muuta kuin anna paukkuu. No niin. Ihaha, evo herra. Kiitos. Nyt tilanne on kyllä sillä tavoin epäkiitollinen, että... Mitä helvettiä? Että Espoolla on tänä vuonna 550-vuotisjuhlansa. Minkä ihmeen takia? Helsinkiläiset on saamassa ihan uusia raitiotielinjoja. Mitä? Ja mä luulen, että Vantaallakin tuo Flamingon avaaminen jää nyt niinku tämän vuoden suurimmaksi uutiseksi. No ei kai. Sä et sitä Idolin kruunua sinne vie. Isä, Kiitos, se oli mutta vasta... ei jatko. Ei jatkoon, kiitos paljon. No kiitos. Aiotko kai jatkaa kuitenkin laulamista? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Noniin, kiitos sulle. Oli hauska tavata. Musta mies. Älä sinä kuule rupea neuvomaan mua!